itsellesi syyspäivää meille merkittävä. Ainakin siitä syystä, että saimme sillä taistelulla pidettyä maamme omanamme. Se säilyi meidän kotimaana ja meidän on ymmärrettävä, että olisimme muuten helposti voineet joutua lapsiamme joutua myös syntymään Siperiassa sotavankien lapsina, jota me emme luonnollisesti halunneet. Me halusimme vapaan oman maamme, joka on ansaittu sillä taistelulla, mitä oli itsenäisyyden puolustaminen. Siksi itsenäisyyspäivä on erittäin tärkeä.